Tervetuloa tutustumaan uudistuneeseen Isojoki-sovellukseen. Nyt kaikki tärkeät palvelut, uutiset, tapahtumat ja yhteystiedot löytyvät helposti yhdestä paikasta, suoraan puhelimestasi. Yhdellä hipaisulla voit tarkistaa reaaliaikaiset säätiedot tai vaikka käynnistää navigoinnin suoraan haluamaasi kohteeseen. Voit soittaa suoraan sovelluksesta Kristiina Medille ja varata ajan hoitajalle tai lääkärille, helposti yhdellä painalluksella. Sovelluksessa on suora linkki Isojoen kunnan tapahtumiin ja sen kautta voit antaa palautetta tai lähettää loistavan kehitysideasi kunnalle. Sovelluksesta löydät myös avoimet työpaikat, kunnan kuulutukset, valtuuston videot, pörssisähkön hinnat sekä matkailijoille hyödylliset palvelut ja kohteet. Ja mikä parasta, hyväksymällä push-ilmoitukset saat tärkeät tiedotteet ja ajankohtaiset asiat suoraan puhelimesi näytölle reaaliajassa. Tässä videossa esiteltiin vain osa Isojoki-sovelluksen monipuolisista toiminnoista. Lataa uudistunut Isojoki-sovellus nyt App Storesta tai Google Playsta.